Hei vaan, mä oon Mari Leppänen ja mä oon saanut kutsun Tommi Hellstenin kotiin. Aina tuntuu tosi hyvältä, kun ihminen kutsuu omaan kotiin ja mun mielestä on mielenkiintoista päästä keskustelemaan Tommin kanssa. Hän on semmonen ihminen, joka mun mielikuvissa on aina vahvasti läsnä siinä hetkessä, joka on käsillä ja katsotaan, minkälainen hetki tästä oikein muovautuu. Niin, tervetuloa. Kiitos. Kotiini. Kiitos paljon. Ihmeellistä, että tulit. Saatiin odottaa vähän pitkään sitä sun vastausta, että ilmeisesti sähköposti harhaili tuolla jossain. Sähköposti ei heti tavoittanut ja sitten vähän oli tämmöistä aikataulun etsimistä, mutta oikein mielelläni tulin. Kiva. Miksi tulit mielelläsi? No, mä ajattelen niin, että tässä maailmassa, kun ajattelee tätä omaakin työtä ja ylipäätään meitä, niin on hirveän paljon sitä nopeatempoista keskustelua ja uutisten vilinää. Ja sitten kun pääsee tällain rauhakseltaan juttelemaan asiasta, niin mä ajattelin, että sillä on arvonsa ja usein siinä voi myös löytää jotakin itse. Joo, kyllä. Vaikka se tuntuu hullut sanoa tai kysyä tämmöinen, että monet ei varmaan ihan ymmärrä, että mikä on piispa. Tiedätkö? Niin, piispa on hiippakuntansa hengellinen ja hallinnollinen johtaja. Joo. Pappien kaitsija. Kaitsen tämmöinen on vähän vaikea sana ehkä tämän ajan ihmisille, mutta mä ajattelin, että mun vastuualueella on 40 seurakuntaa. Ja sitten me ollaan vielä hassu hiippakunta siitä, että meitä on 2 piispaa, koska arkkipiispa on sitten joo, samassa hiippakunnassa. Niin näiden 40 seurakunnan kanssa teen yhdessä Jumalan valtakunnan työtä. Mitä se tarkoittaa käytännössä? No käytännössä se tarkoittaa kauhean monenlaisia asioita, että seurakuntien arkisen työn tukemista, hyvin semmoista arkisia kysymyksiä. Sitten toisaalta sen pohtimista, että mikä se kirkon tehtävä tässä ajassa juuri nyt on, vaikuttamista meidän hiippakunnan alueen verkostoissa. Kirkon rooli on aika isossa murroksessa, se ei ole enää samalla tavalla itsestäänselvä, kun se on ehkä joskus aikaisemmin ollut ja sitä täytyy jotenkin sanottaa ja tehdä näkyväksi, ja se on yksi piispan tärkeistä hommista. Ja sitten toisaalta niin kuin semmoiseen keskusteluun osallistuminen, jossa sitten meidän hiippakunnan alueella asuu yli 500 000 ihmistä, ja heidän kanssa vuorovaikutuksessa oleminen. No, oliko se hurja kokemus tulla valituksi noin nuorena? Ja sulla on aika hurja se polku, miten sä oot tullut myöskin. Siellä on rytinä varmaan käynyt. No mä en itse asiassa ihan hirveän nuori ole, että kyllä nämä edellisetkin, ketä tässä on valittu, niin ei mua paljon vanhempia ole, mutta ehkä mä näytän nuorelta tai sitten mä oon nainen. Niin, että mutta joo, onhan se sillä lailla, että ei piispan tehtävä kuulunut mun urasuunnitelmiini tai haaveammatteihin tai mihinkään sellaisiin, että sillä lailla niin aina vieläkin välillä havahtuu, että näinkö tässä kävi, mutta mä oon sitten yrittänyt jotenkin ajatella tästä myös aika arkisesti, että tämä on työ muiden töiden joukossa ja elämässä on paljon tärkeitä asioita ja kaikki ei ole työhön. Ja sitten samaan tietysti aika ajattelen, että suhtaudun tämän tosi vakavasti myös. Et en sillä halua niin kuin väheksyä sitä tehtävää, mutta jotenkin niin kuin, että ei se olisi ihan semmoinen ylimaallinen. Niin, että se on maallinen. Niin, sitäkin ja on hengellinenkin, mutta joo. Mutta semmoisen, että ihmisen kokoinen, että sitä on tavalliset ihmiset ennenkin hoitanut ja nyt sitten tässä kohtaa minä. Sä murtaudut irti tämmöisestä liikkeestä. Oliko se rankka prosessi, ulos tuleminen? No en tiedä, murtauduinko mä irti. Mä oon kasvanut tosiaan vanhollisessa herätysliikkeessä ja se oli mulle kauhean rikas kasvualusta ja semmoinen opettavainen ja jotenkin semmoinen syvä monella tavalla, joka läpäisee koko ihmisen elämän. Että en mä tiedä, voiko siitä niin kuin murtautua irti tai haluanko mä edes murtautua siitä irti. Ja sitten samaan aikaan niin kuin tämä virkakysymys silloin oli semmoinen, että
lestadiousliikkeeseen naisten pappeutta hyväksyttäessä tarkoitti niin kuin sitä etääntymistä sieltä, mutta joo, mun lähipiiriä on paljon siellä liikkeessä edelleen ja se on sillain mun arjessa joo läsnä. Mutta kyllähän se on se, että kun vahvassa tiiviissä yhteisössä elää ja sitten tavallaan se kokemus ulkopuolisuudesta, niin on se semmoinen niin kuin ihmistä muuttava kokemus. Joo, kyllä. Uskon. Mä haluaisin vähän taustattaa sua tähän, että ihmiset tietää, kuka sä oot. Nyt kaikki sitten tietää. Kaikki tärkeimmät asiat. Mutta sellainen asia, jota mä oon pohtinut, mistä mun mielestä voitaisiin keskustella tai lähteä liikkeelle. Kun mä oon hämmästellyt siis sitä, että siis Jeesuksen persona, kun hän on ollut niin äärettömän merkittävä ja niin poikkeava ja niin käsittämättömän niin kuin käsittämättömän mandaatin ottanut ihminen, niin mä oon miettinyt sitä, että miksi hänestä oikeastaan nykyään ei saa puhua. Ja jos puhutaan, niin se on kukkahattu puhetta. Siis, että tavallaan sen painoarvo on tavallaan niin kuin banalisoitu. Ja mä ihmetellyt, koska ne mitä hän on sanonut, mä oon pohtinut sitä hyvin paljon, mitä hän, koska mä teen myös tämmöisiä aforismeja ja yritän kiteyttää asioita. Niin se, miten hän sen on tehnyt, niin se on aivan jotain uskomattoman nerokasta ja niin kuin timanttista ja nasevaa lyhyttä. Että sen takana, ja täytyy muistaa, että sen teki noin 30-vuotias mies, niin sen takana täytyy olla valtava semmoinen niin kuin aivan käsittämättömän suuri viisaus. Mikä se on, mihin tämä Jeesus on hukkunut? Missä sä koet, että se on hukkunut? Niin kuin täällä meillä Suomessa vai niin kuin... Jos nyt puhutaan Suomesta, niin Pohjoismaista. Niin kuin tämmöisessä julkisesta keskustelusta. Niin. Joo. Että sen relevanssia tavallaan niin kuin ei, se ei ole esillä. No varmaan se on niinkin. Ja sitten toisaalta samaan aikaan musta tuntuu, että semmoinen henkisyys ja hengellisyys on aika vahvasti läsnä ihmisten niin kuin, kyllä, ja erilaiset uskonnot. Ja mun kokemus niin kuin se, että etteikö Jeesusta saisi tuoda siihen keskusteluun, niin ei ole sellainen. Mutta ehkä semmoinen sävy, miten me puhutaan Jeesuksesta, niin siihen saattaa ihmisiin liittyä semmoisia kokemuksia, että miten sitä uskoa ja uskontoa tuodaan tähän hetkeen. Ja sitten kyllä mä ajattelen, että se on myös semmoista, onhan se semmoista sivistystäkin, että se on totta, että Raamattu ja kaikki se, mitä niin kuin Jeesuksen elämän myötä maailmassa on tapahtunut, niin se on vaikuttanut niin, kuin niin valtavasti koko tähän maailmaan, että jos ei se näy ja kuulu, riippumatta siitä, uskooko häneen, niin sekin hän on jotenkin semmoista ohutta. Että joo. Mut puhutaan me Jeesuksesta. Niin, koska mä oon miettinyt sitä, voisiko yksi syy olla semmoinen, että se on ollut meidän kulttuurissa niin vahvasti läsnä niin kauan. Että tavallaan me ei enää nähdä, mikä se on. Että se on niin kuin hukkunut semmoiseen niin kuin uskonnollisuuteen, uskonnolliseen kukkahattupuheeseen, ja kun ihmiset ei välttämättä kaikki halua olla uskovaisia, niin silloin koetaan, että se Jeesuksen puheet ja olemus, niin kuin ne ei kuulu tähän. Ja varmaan Suomessa on sillä jotenkin perinteisesti ajateltu, että semmoinen usko ja uskonnollisuus on aika yksityisiä asioita, ja jokainen niin kuin sydämessään sit tutkiskelee niitä, ja ne tulee niin kuin joissakin elämänkohdissa, mutta sitten musta tuntuu, että nyt kun niin kuin eri uskonnot näkyy eri tavalla meidän arjessa, myös, niin ehkä se semmoinen niin kuin puhe Jeesuksestakin sitten saa uudenlaista tilaa. Ja jotenkin niin kuin mietitään sitä, että no mikä itse asiassa meidän uskonnollinen konteksti täällä on ollut ja mihin me on uskottu ja miten mä tähän kaikkeen suhtaudun. Mulla on henkkohtainenkin syy ollut pohtia tätä, kun nuorena mä olen kasvanut alkoholistikodissa ja kasvoin oikeastaan semmoisessa ympäristössä, jossa ei voinut olla lapsi, koska ei ollut ketään, jolle olla lapsi. Ja se tavallaan johti myös sit siihen, että mulle, mä kasvoin niin kuin ihmiseksi, jolle ei ole oikeastaan niin kuin tunneyhteyttä itseensä. Että mä elin itten ulkopuolella. Ja se johti sitten semmoiseen niin kuin hätään, joka puolestaan johti siihen, että mulla oli hyvin vahva tämmöinen uskonnollisen etsinnän niin kuin vaihe. Nuorena koin jopa tämmöisen niin kuin uskoon tulemisen, joka sitten
vähitellen kuoli pois, koska niissä yhteisöissä mä en saanut semmoista niin kuin psykologista ymmärtämystä, että mitä mä kannan sisällä. Niin, mä koin semmoisen vaatimuksen, että pitää ryhtyä uskovaiseksi, jotta tämä kelpaisi. Mä yritin, mutta en osannut. Mulla on niin paha olla. Niin mä lähdin tavallaan niin kuin toiselle tielle sitten. Se tie oli enemmän sitä, että mä rupesin tutkimaan, että mitä mä sisälläni kannan. Tutkin niin kuin psykologista puoltani, oma ulottuvuuttani. Ja se johti sitten sellaisen niin kuin kokemuksen, jossa tavallaan niin kuin oman itseni kohtaamisen kautta mä rupesin lähestyä semmoista niin kuin syvyyttä itsessäni, jota voisi nimittää mun todelliseksi minäksi, joka on hyvin lähellä sitä, missä Jumala on minussa. Ja näin mä löysin jotenkin tämmöisen hengellisyyden ja psykologian yhteisen juurakon. Ja kun mä rupesin tutkimaan näitä Kristuksen sanomisia tavallaan niin kuin nyt sillä psykologisella osaamisella, mikä mulla oli syntynyt vuosikymmenten tuloksena, niin vasta sitten mä rupesin ymmärtämään, mitä tämä mies on sanonut. Kuin huikeata se on, mitä hän on sanonut. Otan yhden esimerkin, jos voitaisiin lähteä liikkeelle. Mutta tekee vielä kommentoida vielä tota sen verran, että mä ajattelen, että hyvin kuvaa myös sitä, että miten se meidän niin kuin oma elämähistoria ja ihmissuhteet ja niin kuin koko se maaperä myös vaikuttaa siihen meidän jumalasuhteeseen ja hengellisyyteen. Joo, ja kyllä. Siihen, että mitä me milloinkin elämän erilaisissa vaiheissa etsitään ja kaivataan ja mikä siitä ehkä etäännyttää ja minkälaisten reittien kautta sit saattaa taas päästä lähelle. Joo. Yksi tämmöinen, jota mä oon miettinyt viime aikoina aika paljon, joka on saanut paljon anteeksi, rakastaa myös paljon. Ja rupeaa avaamaan sitä, että mitä se paljon anteeksi saaminen tarkoittaa. Niin mä oon tullut, niin kun pohdin sitä kautta, että jos ihminen uskaltaa, tai jotta ihminen voi saada anteeksi, hänellä täytyy olla joku käsitys siitä, että mitä hän saa anteeksi. Eli hänen täytyy uskaltaa kohdata omaa keskeneräisyyttä ja raadollisuuttaan ja arveluttavuuttaan, jopa pahuutta. Ja hänen tulee siis toisin sanoen vapautua syyllisyyteen. Ja kun hän vapautuu syyllisyyteen, niin silloin ihminen ikään kuin menee tuomiolle. Ja sen tuomiolta usein odotetaan sitten tämmöinen niin kuin hylkääminen ja jotain kauheata tapahtuu. Mut kun ihminen menee tuomiolle, niin sen tuomion sisältö yllättäen onkin armo. Että sä meet tuomiolle vapauduttuasi syyllisyyteen ja kohtaat armon ja vapaudut syyllisyydestä. Niin silloin se, mitä sinussa sun oli vaikea nähdä ja kohdata ja tunnistaa ja tunnustaa, alkaakin integroitua sun persoonaa, koska sä oot niin kuin saanut sen anteeksi, mikä sua itsessäsi arveluttaa. Ja silloin se tavallaan alkaa kehittyä tietoisuudeksi. Ja silloin tietoisuus syntyy tämän syyllisyyspolun kautta, että sä kohtaat asiat, jotka on itsessäsi pelottavia ja arveluttavia. Ja kun sä oot sen tehnyt, niin yllättäen sulla on tullut suuri ymmärrys niitä kohtaan, joissa on samoja keskeneräisyyksiä. Eli joka on saanut paljon anteeksi, rakastaa myös paljon. Kyllä, mä tunnistan tuon. Se on musta hirveän olennaista, että kokeeko se ihminen, että se tarvii niinku armoa. Etsiikö se armoa sille, minkälainen hän on, vai sille, minkälaisia niinku vääriä asioita elämässä tekee, koska jokainenhan meistä tekee. Että on musta semmoinen jotenkin tärkeä erottelu, että mä ainakin uskon niin, että Jumala on kuitenkin niinku luonut jokaisen ihmisen omaksi kuvakseen, ja ihmisen ei tarvii niinku, että kun hän saa vapaasti olla sitä, mitä hän on, niin silloin hän myös niinku jotenkin ihmisenä voi hyvin ja sellaisia asioita, sellaisten asioiden edessä, vaikka sitten niitä on saatettu myös liittää niin kuin tämmöiseen uskonnolliseen uskoon ja olemiseen, että niihin lähdetään etsimään sitä vapautusta, mutta ilman muuta mä tunnistan sen, että tai ainakin omakohtaisesti jotenkin koen kyllä niin, että
että usein elämässä on ollut semmoisessa tilanteessa, jossa on niin kuin kaivannut sitä semmoista armahdusta ja vapahdusta ja tavallaan tunnistanut sen oman syntisyytensä tai, tai syyllisyytensä, miten sen siitä sanoo. Ja sitten kun jotenkin saa kokea sen, että siitä vapautetaan, niin myös toisiin ihmisiin se vaikuttaa siihen, niin kuin, että kuinka vaativasti suhtautuu toisaalta itse ja toisiin ihmisiin. Tunnistaa niin kuin sen, että armon varassa eletään. Olen joskus miettinyt, että mitä syvemmin sä oot itseäsi kohdannut ja tiedostanut, sitä helpompi sun on kunnioittaa muita. Ja kääntää, että mitä suurempi tarve sulla on tuomita, mitä työtä vähäksyä ja muita, sitä ohuempi on sun itsetuntemus. Että tavallaan toisia oppii kunnioittamaan kohtaamalla itseä. Kyllä. Ja silloin se itsensä kohtaaminen on tietoiseksi tulemista. Ja se tietoisuus pitää aina sisällään toisen armahtamisen, koska sä itse jo sait anteeksi. Ja jotenkin se semmoinen niin kuin samalle viivalle asettuminen, että lopulta niin kuin jokainen meistä on niin kuin jotakin vailla. Että kun sen tunnistaa, niin sitä semmoista niin kuin kaipausta ja kodittomuutta ja armon ikävää, tai miksi sitä sanotaankin, niin aika monessa ihmisessä tunnistaa ja sen jakaa. Että joskus puhutaan tämmöisestä halvasta armosta, ja mä aina miettin, että mä en oikein saa siitä itse kiinni. Että voi olla, että jotenkin puhutaan kevyesti semmoisista sanoista, mutta sitten jos on elänyt sen kokemuksen läpi, että tavallaan on voimakkaasti vailla sitä vapautusta, niin, niin sen halventaminen tuntuu, niin kuin, että ei sitä oikein saa kiinni. No. Että vaikka armo aina on ilmaista, se ei ole koskaan halpaa. Niin. Sitten mä heitän sulle toisen tämmöisen, minkä Kristus on sanonut, että älkää heittäkö helmiä sijoille. Mitä sä siitä ajattelet? No se on vähän semmoinen, en mä tiedä, musta se on jotenkin semmoinen vaikea raamatun kohta. Että mitä se oikein tarkoittaa. Ja sehän toisaalta niin kuin sanotaan, ja sehän on semmoinen sanonta, joka elää ihmisten puheissakin. Ja ajatellaan, että semmoiselle, joka niin kuin ei anna arvoa asioille, niin ei kannata, niin kuin, ei kannata avata tai tuoda hänen eteensä sellaista, joka ei anna sille arvoa. Mutta mitä se niin kuin oikein pohjimmiltaan tarkoittaa? Että ketkä sitten lopulta on niitä sikoja? Niin. Ja siis hän käytti tosi niin kuin rankkaa kieltä. Kyllä. Todella niin. Rajua kieltä. Kyykäärmeiden sikiöt. Niin. Olette kuin valkiaksi kalkitut haudat, mutta sisältä täynnä kuolleiden luita. Mä oon miettinyt kans sika-asiaa. Niin sehän ei tietenkään tarkoita sitä, että hän nimittää joitakin ihmisiä sijoiksi. Mutta mun mielestä siinä on kyse niin kuin tietoisuuden tasoista. Eli jos tämä tämmöinen lähtökohta, mistä ihminen lähtee kasvaa tietoiseksi, on tässä. Niin mitä syvemmin hän uskaltaa itseään tutkia, kohdata, tarkastella ja integroida se arveluttavuus itseänsä, niin hänen tietoisuutensa niin kuin kasvaa. Koko ajan kasvaa tietoisemmaksi. Ja koska hän on täältä lähtenyt, niin hän pystyy täältä näkemään tänne niitä, jotka ovat vielä sillä tasolla. Mutta täältä taas ei näe tänne. Ja silloin siitä seuraa se, että se mitä sä täällä olet ja puhut, niin se ei ole ymmärrettävää tänne. Niin se on turha yrittää heittää niitä helmiä tänne, koska ne ei tule ymmärrettävää. Kun sä täältä käsin lähetät jonkun viestin tällaiselle ihmiselle, joka on täällä, niin se vääristyy matkalla. Ja sen täytyy vääristyä, koska se on käsittämätöntä puhetta. Ja silloin hän tulkitsee tämän täältä käsin, jolloin se vääristyy. Sitäköhän se tarkoittaa, että älkää heittäkö helmiä sijoille. Niin, varmaan se on. Ja sitäkinhan on tulkittu, niin kuin näitä kaikkia Jeesuksen sanomisia on tulkittu paljon ja mietitty, mihin ne liittyy ja minkälaiseen kulttuuriseen kontekstiin ne liittyy. Ja sitten toisaalta meistä jokainen lukee niitä niin kuin tässä hetkessä ja sitten jotenkin imee siihen omaan ajatteluun ja omaan elämäntilanteeseen. Joo. Siinähän se niiden voima on. Niin on, että ne elää. Niin, että ne elää ja ne saa niin kuin uudenlaisia muotoja myös. Ja sitten jotenkin kuitenkin on hirveän olennaista musta myös jotenkin tunnistaa se konteksti, että mihin ne on liittynyt. Joo. Ja se Jeesus on jotenkin siitä niin kuin, että kun välillä tuntuu, että se on kauhean tyly ja sitten välillä taas se on niinku semmoinen sisään sulkeva. Mutta ehkä se olennainen pointti on se,
että niin kuin, että onko se ihmiselle tyly vai tekeekö sillä, viekö se aina jokaisen meistä kysymään sitä kuitenkin, että vähän niin kuin sitä, että ketkä meistä niitä sikoja on, tai että missä tilanteessa mä suhtaudun asiaan ylimielisesti tai ylhäältä päin katsoen, tai peilaamaan niin kuin itteen. Niin sehän piti ihmisten edes, koska sillä oli niin äärettömän korkea tietoisuus. Hän tiesi, kuka hän on, ja sitä kyseltiinkin häneltä monta kertaa, kuka sä oikein oot. Niin hän, koska hän oli niin äärettömän korkealla tietoisuuden tasolla, niin hän ikään kuin sieltä käsin muuttui peiliksi, johon katsomalla ihmisten oli joko murskattava hänet tai nöyryttävä. Että se oli niin armoton, tai siis armottoman armollinen se hänen tapansa tavallaan toimia ihmiskunnan peilinä. Mutta hän pystyi olemaan siinä vain siksi, että hän tunsi, mitä ihmisessä on. Eli siis hän oli kovin tietoinen. Ja kokonaan ihminen. Ja sitten samalla jollakin tavalla niin kuin se jumalallisuus tekee siitä sitten niin kuin erityistä, että mekin tänään siitä täällä puhutaan. Mä oon vähän jatkanut sitä, älkää heittäkö helmiä sijolle ajatusta sanomalla, että helmet eivät lakkaa olemasta helmiä, vaikka sijat eivät niitä arvosta. Eli kun sä oot kasvanut kohti korkeampaa niin kuin tietoisuutta, niin se, joka ei ole siellä vielä, se yrittää sut romahduttaa, koska sä oot sille uhka. Sä olet se peili. Niin silloin se kiusaus on, että sä et enää itse arvosta niitä helmiä, vaan sä romahdat tänne. Niin kuin sä neutraloidut tai eliminoidut. Ja silloin tavallaan sä hylkäät itse sen, miksikä sä oot jo kasvanut. Ja silloin niitä helmiä pitäisi niinku arvostaa. Kyllä, joo, se on totta. Ja sitten niinku, kun ajattelee vielä näitä Jeesuksen opetuksia ja tavallaan tämmöisiä vaikeasti ymmärrettäviä asioita, niin sitten jotenkin aina itse palaa siihen, että olennaista on se, mitä hän sanoi, mutta sitten olennaista on myös se, miten hän niinku suhtautui ihmisiin. Ja tavallaan myös siihen jotenkin haluaisi, että peilaa kaikkea tätä, että ketkä nostaa esikuviksi ja ketkä tavallaan niin kuin ottaa, sulkee sisään tai tuo keskustelun piiriin. Tai esimerkiksi tämä ensimmäinen Jeesuksen sana, josta juteltiin, niin sehän liittyy tähän kohtaamiseen sen syntisen naisen kanssa tai syntiseksi puhutun naisen kanssa. Että jotenkin aina myös se, että missä tilanteessa ja keille. Yleensä hänen kaikki syntyi tietyssä tilanteessa, mitä hän sanoi. Esimerkiksi se, että joka teistä on synnitön, heittäkö ensimmäisen kiven. Kyllä, ja se on myös semmoinen niin kuin väkevä kohta Liedon kirkossa, joka on mun kotikirkko. Niin siellä on Eero Järnfeltin maalaama alttaritaulu, jossa nainen on maassa polvillaan ja sitten siinä on ihmisiä paljon ympärillä ja niillä on kivet kädessä. Ja onkohan niin, että Jeesus siinä piirtää jotakin se hiekkaa, mutta sitten siinä on yksi lapsi, joka tavallaan siinä kuvassa joka katsoo niitä ihmisiä. Ja sitä usein, kun siellä penkissä istuu, niin katsoo ja miettii, että toteutuukohan tässä niin kuin oikeudenmukaisuus. Niin ja sehän panti koetteelle, että miten se suhtautuu niiden pyhiin lakeihin. Suostuuko siihen, että ne kivitetään se nainen? Vai vähätteleekö hän heidän lakiaan? Hän panti tavallaan niin umpikujaan. Ja mitä tapahtui, että ne ihmiset joutuivat sen saman peilin eteen? Että ne ei heittänytkään sitä kiveä. Niin. Että jotakin tapahtui heissä itsessä. Nimenomaan. Että tavallaan tässä taas niin kuin palaa siihen, että miten paljon helpompaa on niin kuin arvioida toisia ja tuomita toisia. Ja sitten tavallaan, että kun tuo itsensä siihen peilin eteen, niin sitten se muuttuu se katse armollisemmaksi, koska tietää, että
ei minustakaan aina kaikkeen tähän ole. Niin mä oon joskus ajatellut, että ihmisen arvokkain ominaisuus on hänen heikkoutensa. Mm. Koska se vie sitten tarvitsemaan sitä, mitä hän kaikkein eniten tarvitsee. Tai avautumaan sille, mitä hän kaikkein eniten tarvitsee. Eli rakkautta. Mm. Eli rakkautta voi saada vain se, joka sitä tarvitsee. Mm. Ja sitä tarvitsee vain se, joka ymmärtää heikkoutensa. Mm. Ja näin ollen heikkous on ihmisen arvokkain ominaisuus. Mm. Et meidän täytyy niin kuin kääntää asiat päälailleen. Kyllä, ja sitten kun sen heikkouden uskaltaa paljastaa, niin sit siihen myös saa niin kuin sitä semmoista vastakaikua ja turvaa ja lohtoa, jota siihen etsii. Ja sitten myös voi tunnistaa, että kun oman heikkouden tunnistaa, niin jotenkin tunnistaa myös sitä samaa sit toisissa ihmisissä, ja siitä syntyy se vahva yhteyden kokemus. Niin on. Mä olen paljon miettinyt ihmisen tämmöistä niin kuin egoa, itseriittaista, suvereenia, ylimielistä. Niin egon mielipuuhia on oikeassa olemisen tarve. Mm. Ja jotta ego voisi olla oikeassa, se tarvitsee lähelleen ihmisiä, jotka ovat väärässä. Mm. Ja näin ollen, jos niitä ei ole, niin se kehittää ne itse. Mm. Ja tällä tavalla tämmöinen egon kehittämä uskonnollinen oikeassa olemisen vimma synnyttää lahkon, jossa jo selkeästi niin kuin vääristetään todellisuutta ja luodaan todellisuus hallittavaksi, mitä se ei koskaan ole. Mm. Sä tuossa alussa kerroit siitä, että sä tavallaan niin kuin lähdit niistä uskonnollisista yhteisöistä niin kuin psykologian maailmaan. Joo. Mutta se ei tyydyttänyt sitten kaikkia vastauksia, vai löysit, veikö se sut jotenkin niin kuin meidän miettimään jotenkin sitä, että sä lähdit niin kuin eri kautta etsimään niitä vastauksia. Mutta oliko kuitenkin niin, että on jotakin semmoisia, jotka veisit sut edelleen tai takaisin sitten? Niin kuin sitten psykologista tavallaan muodostui mulle se tie. Niin. Että sitä kautta hengellistä sä rupesi avautua. Mm. Mutta ne avautui tavallaan niin kuin psykologian kautta. Mm. Että sieltä käsin, kun mä rupesin tutkimaan ihmistä, mitä ihmisessä, eli siis minussa, on, niin vasta sieltä käsin syntyi tavallaan semmoinen kyky ymmärtää, mitä Jeesus esimerkiksi on loppujen lopuksi sanonut. Koetko sä, että on niinku luontevaa yhdistää niinku tämmöinen psykologinen puhe ja myös tämä hengellisyys? Ne kuuluu yhteen. Niin, että sä aikaisemmin viittasit siitä jotenkin, että Jeesus ei niinku mahu tähän meidän keskusteluun, niin ootko sä kohdannut sellaista, että sit kun on tämän hengellisyyden tuonut, säkin oot mun mielestä tuonut sen ehkä nyt myöhemmin vahvemmin sun kirjojen kautta ja muulla tavalla. Että sille on tilaa vai ettei sille ole tilaa? Mutta se pitää nähdä se vaiva, että ne avaa. Ne uskonnolliset käsitteet pitää ikään kuin avata. Mm. Pitää nähdä se vaiva. Mm. Ja niitä ei voi avata, jos et sä itse elä niitä. Mm. Koska muuten ne jää älyllistämisiksi tai joksikun tämmöisiksi kummajaisiksi. Mm. Että ne pitää ikään kuin elää ensin, jotta sä pystyt ne avaamaan, ja kun sä avaat ne, niin sä löydät oikeat sanat kertomaan, mitä tämä tarkoittaa. Ja mun on tehtävä, oikeastaan mä koen, että se on oikeastaan mun elämän tehtävä tehdä sitä, koska mulla on niin iso hätä. Niiden täytyy avautua mulle, koska mitään muuta mulla ei ollut. Ja se psykologian tie vei mut niin kuin tietyllä tavalla, ratkaisevalla tavalla eteenpäin, mutta sitten piti löytää se juurakko, missä hengellisyys ja psykologia tavallaan niin kuin yhtyy. Mm. Ja mä huomaan sen, että kun mä näitä asioita tämmöisellä kielellä sanotan, mä huomaan, että ihmisillä on valtava hengellisyyden tarve. Mm. Aivan mieletön. Joo, koska mustakin tuntuu siltä, että se semmoinen, niin kuin, että ei ne suuret kysymykset meistä ole kadonnut mihinkään. Jokainen meistä sairastaa, jokainen meistä joutuu elämässä. Tai suurin osa meistä kohtaa elämässä erilaisia vaikeita asioita. Ja myös tunnistaa senkin, että vaikka niin kuin ympärillä kaikki on hyvin ja kaunista, että on jollakin tavalla ohikiitävä. Että vaikka mä kuinka tähän takerun kiinni, niin tämä niin kuin aika kulkee ja oma aika kulkee väistämättä. Mun niinku tuntuma on se, että sitä kaipausta on paljon ja kaikesta tästä voidaan niinku puhuakin. Mutta olennaista jotenkin se sävy, miten niistä puhutaan tässä. Tässä tarkoitat?
No semmoinen, että ehkä niin kuin, vähän niin kuin säkin kuvasit sitä, että sä koit, että sä olit niissä hengellisissä yhteisöissä ja sä et mahtunut, että se tuntui vaatimuksilta. Joo, ja semmoinen niin kuin hengellisyys, jossa ihmiset kokee, että kaiken tämän muun päälle vielä tulee niin kuin semmoisia vaatimuksia, jotka ihmiset niin kuin Jumalan nimissä asettaa heille, niin se vieraannuttaa ja vie eteellä. Että siitä tulee vaatimus sen sijaan, että näkee, että se on lahjo. Niin, niin. Tästä päästään seuraavaan. Mä oon miettinyt semmoista yksinkertaista lausetta Kristukselta. Että totuus on tekevä teidät vapaiksi. Haluatko avata vähän, mitä se sulle merkitsee? No musta se on ihan hirveän ihana lause. Mä oon itse turvautunut siihen monta kertaa, kun on jotenkin tuntunut siltä, että on niin kuin epäoikeudenmukaisten asioiden keskellä. Ja varsinkin silloin, jos ne on liittynyt niin kuin hengellisyyteen. Että jotenkin sitä semmoista omaa hengellisyyttä on niin kuin painettu alas tai on tuntunut siltä, että sille ei ole niin kuin tilaa tai ei ole lupa sanoa sitä, mitä ajattelee, niin silloin aina niin kuin se jotenkin turvautuminen siihen, että totuus tekee vapaaksi. Ja mulle myös niin kuin ajatus esimerkiksi tästä viimeisestä tuomiosta semmoisessa vaikeissa hetkissä on sellainen niin kuin turvaa tuova. Että mä en ole nähnyt sitä niin kuin semmoisena pelottavana, vaan semmoisena lohdullisena. Niin. Että sitten koittaa vapaus. Niin, niin, ja että on oikeasti niin kuin oikeudenmukainen tuomari. Joo. Ja sit samaan aikaan totta kai sen tietää itsekin, että ei niin kuin totuuden edessä ole helppo olla paljaana tai jotenkin niin kuin avata itseään, mutta mulle se on jotenkin semmoinen turvalause. Joo. Kyllä. Mä oon miettinyt sitä taas sieltä niin kuin omasta polustani käsin, että mitä Jeesus sillä totuussanalla siinä niin kuin tarkoitti. Niin mä oon laittanut sen tilalle tai selittääkseni itsellä, mitä hän tarkoittaa, mutta laitan sanan todellisuus. Eli kun sä astut todellisuuteen, pois siis epätodellisuudesta, valheesta, niin sulla ei enää mitään, mitä sun pitäisi varjella, koska kaikki on niin kuin se on. Ja nyt kun mä tiedän, mä oon tehnyt hirveän pitkän uran ihmisten parissa, jotka on lapsuudessa joutunut kehittämään tämmöisen niin kuin valemminä strategian, jonka varassa ne niin kuin on, ja selviytyäkseen niin kuin hengissä. Ja tämä valen minän kehittyminen tarkoittaa tietyllä tavalla epätodellisuuteen astumista. Että epätodellisuudesta tulee todellisuus. Ja se valen minä kulkeutuu mukana ihmisen aikuisuuteen, jolloin hän ikään kuin tarkastelee nykyhetkiä menneisyyden vääristymästä käsin. Ja silloin se todellisuus, mikä pitäisi kohdata, on se valhe itsessä, se valen minä. Niin kuin lähestyä sitä, mikä minus on totta. Ja ihminen ei voi tuosta noin löytää sitä omaa identiteettiä, sitä todellista minä yhtäkkiä, vaan se tapahtuu sen tunnistamisen kautta, mikä minussa ei ole totta. Eli se on kuin sipulia kuoressa. Mitä enemmän sä ikään kuin näet itse, uskallat nähdä itsessä sen, mikä ei ole totta, sitä vahvemmaksi tulee se, joka elää todellisuudessa, joka siis näkee sen, mikä ei ole totta. Niin näin ollen se todellisuus on myös niin kuin totuuteen astumista niin kuin itsessä. Ja mua kiehtoo se, että on järjestetty niin, että tämmöinen todellisuus ei ole jossain tuolla kauhean kaukana, jossain mitä pitää sitä hakea, vaan se on täällä. Että ei sun tarvitse hakea sitä todellisuutta muualta kuin itsessäsi. Että se on rakennettu niin, että kun sä tunnistat sen, mikä sussa on totta, tai tulet sinne, mikä sinussa on totta, niin sä tunnistat sen. Samalla tavalla kuin ihminen tunnistaa rakkauden. Et kun ei sun tarvitse sitä filosofioida, mitä on rakkaus. Kun sä koet sitä, niin sä tiedät, mitä se on. Kyllä, ja sitten mä ajattelin, että se liittyy myös siihen, että tavallaan niin kuin Jumalan edessä ihminen on itse asiassa niin kuin tosi ja vapaa, mutta sitten toisten ihmisten vaatimukset asettaa tai tekee meidät, tai sitten vaikka se lapsuuden tilanne, mihin sä viittasit, että niin kuin pakottaa rakentamaan itse jotakin sellaista, joka niin kuin, jonka avulla voi selviytyä, mutta joka sitten ei välttämättä olekaan sitä, mitä mä oikeasti olen. Mutta silloin kun saa olla ja tunnistaa myös sen, että keitä varten tai miksi mä puen itselleni erilaisia viittoja päälle, jotka ei välttämättä olekaan niin kuin minua. Ja silloin kun mä teen sitä, niin mä en tietenkään tunnista sitä, mutta mä uskon sitä. Niin. Siinä se valemina on, että sä oot sen varassa. Kyllä. Ja silloin pitää jonkun syntyä, joka ei enää ole siinä valeminassa.
ja se, joka syntyy, on se, joka tarkastelee sitä valmiina ulkoapäin. Eli tietoisuus. Mm. Tietoisuus on tekevä teidät vapaiksi. Mm. Voisiko se mennä niin? No kyllä, se voi niinkin olla, kyllä, joo. Ja sitten se tarkoittaa musta yksittäistä ihmisiä, mutta myös niinku yhteisöjä. Joo. Se voi tarkoittaa perheitä, se voi tarkoittaa niinku monella tasolla. Se on niinku se epätodellisuus voi ottaa lahkon muodon. Niin, niin. Tavallaan todellisuus pakotetaan uomiin, johon se ei ole hakeutumassa, jotta se saadaan hallintaan. Mm. Lahko on itse asiassa tosi vaarallinen paikka. Se voi olla uskonnollinen lahko, mutta se voi olla myös jotakin muuta. Niin, ideologinen lahko tai yritys voi olla lahko. Mm. Se johtamistyyli on niin kuin lahkomaista. Mm. Kaikessa tavallaan niin kavennetaan todellisuus mukaan hallittavaan muotoon. Ja se on egohan se, semmoista tekee. Ego rakastaa hallintaa, tai se kuvittelee, että se hallitsee, mutta se on illuusio. Niin, niin, joo. Ja siksi mä ajattelen, että siihen totuuteen liittyy niin kuin se vapaus. Että se vapaus on vähintään yhtä olennainen sana. Nimenomaan. Mä tein äsken tämän kirjan, jonka nimi on Virtahepo makuuhuoneessa. Ja mä lähdin miettimään sitä kirjaa siitä, että jotenkin mulle ilmestyksenomaisesti tuli tämmöinen sielun pohdinta. Ja mä sain semmoisen tiedon, että sielun ominaisuus numero yksi on vapaus. Ja se taas, jos pohtii sitä, mistä sielun vapauden ominaisuus nousee. No se nousee rakkauden ominaisuudesta. Että rakkaus, kun rakastaa toista, niin se ei koskaan rakasta sitä objektina, vaan toisena subjektina. Jolloin se kunnioittaa sitä toista ja sen vapautta. Jopa niin paljon, että se ei tunkeudu toista rakastamaan, vaan se antaa toiselle mahdollisuuden niin kuin olla niin erillinen, että se ei ota vastaa mun rakkautta. Ja silloin siitä tulee mun kipu, koska mä haluan rakastaa toista. Niin silloin se sielun vapaus on yksi todellisuuden ilmenemismuoto. Ja parisuhteessahan tämä on niin kuin mielettömän tärkeä asia, että mä tahdon rakastaa sinut erilliseksi, eikä niin, että mä kaappaan sut ja omistan sut ja vaadin rakkautta. No tässä sitten tämmöinen. Olkaa siis täydelliset niin kuin teidän taivaallinen isänne täydellinen on. Siinä sanotaan ihmiselle, että olet täydellinen. Mitä se tarkoittaa? Niin kuin tämmöinen kohtuullinen peili. Niin. Joo. No siihen liittyy musta niin kuin monta asiaa. Et toisaalta niin kuin se hieno ajatus siitä, että ihminen on niin kuin Jumalan kuva. Mm. Että se on jollakin tavalla niin kuin oikeasti täydellinen. Mutta sitten se Raamatun kohtahan liittyy vuorisaarnaan ja sitten siihen vihollisten rakastamiseen ja jotenkin erilaisen ihmisen. Että ei siihen, että eihän se ole mitään, jos me ystävistä pidetään huolta, vaan että miten me pidetään niin kuin kaikista ihmisistä huolta tai miten me suhdetaan niin kuin toisiimme. Ja sitten toisaalta se, että ihminen ei selviä sellaisesta niin kuin ilman jotakin. Tässä kohtaa ajatellaan, että ilman niin kuin sitä Jumalan voimaa. Mm. Että toisaalta musta se on niinku semmoinen, että sen edessä tajuaa sen, no se tajuaa sen oman pienuutensa ja sen jotenkin sen semmoisen, niinku, että harva meistä nyt on kauhean täydellinen tai harva meistä. Ja sitten toisaalta semmoinen pelottava ajatus siitä, että ihminen kuvittelee olevansa niinku Jumalan kaltainen, mikä myös on meissä aika semmoinen niinku peruspyrkimys. Niin, egossa oleva. Niin, niin. Mutta kuitenkin sanotaan, että olkaa täydelliset. Niin, ajattelee ei yhtään vähempää eikä enempää, täydelliset. Niin, tämähän on hyvin hämmentävät samalla, kun siis meitä kutsutaan nöyryyteen ja pieneksi kasvamiseen ja oman keskeneräisyyden ja syvempään tajuamiseen. Samalla sanotaan, että olkaa täydellisiä. Mutta onko se just sitä, että sit kun sen oman keskeneräisyytensä tunnistaa, niin alkaa olla, ihminen on jo silloin niin kuin kokonainen, täydellinen, riittävä. Tai onko se sitä, että kun sä pienenet, siis ego poistuu, vähenee.
niin tulee tilalle joku. Mm. Ja se, joka tulee tilalle, on Jumala, joka muuttaa minuun. Mm. Et koko ajan Jumala tavallaan kysyy, saanko tulla. Mm. Ja Jumala tulee heti, kun minun egoni poistuu, vähenee. Mm. Ja silloin se minussa oleva täydellisyys on Jumalan täydellisyys. Jumalan, joka minuun muutti täydellisyyttä. Mm. Ja silloin mä en omista sitä täydellisyyttä, mutta se täydellisyys ikään kuin kulkee mun kautta. Mm. Niin ja silloin ihminen rakastaa, mutta ei ota siitä rakastamisesta mitään ansioita. Niin. Tai silloin se on niin erilaista rakkautta. Mä ajattelin, että se on tätä Jeesuksen eriskummallista logiikkaa, johon liittyy kaikki nämä, että ensimmäiset tulevat viimeiseksi. Tai, tai jotenkin se, että kaiken te, minkä te olette tehneet yhdellä näistä vähäisimmistä. Että musta nämä kaikki niin sitä samaa, samaa semmoista niin mahdottomuuksien ja asioiden niin uuteen näkökulmaa asettamisten, jossa jokainen sitten tulee tavallaan siihen, että no miten tämä nyt oikein menee. Niin. Eli esimerkiksi tämä, että mahdoton tai helpompi on kamelin kulkea neulan silmästä kuin rikkaa päästä taivasta valtakuntaan. Sitten ihmiset sanoo, että no kuka sinne sitten voisi päästä? No ihmiselle se on mahdotonta, mutta Jumalalle kaikki on mahdollista. Niin rikas voi päästä. Kameli voi mennä neulan silmästä läpi. Kyllä. Siis tehdä mahdottoman, kun se tapahtuu Jumalan avulla. Eli siis tilanne on täynnä toivoa. Tilanne on täynnä toivoa ja tilanne on musta myös jotenkin sellainen, että tavallaan ajattelee, että näitä kysymyksiä on esitetty niin kuin tuhansia vuosia ja taas me jutellaan näistä, että ei tule niin kuin valmiiksi. Ei tule. Vaan niin kuin aina niitä vastauksia etsitään uudelleen ja uudelleen ja sitten tavallaan kun ne jotenkin omassa sydämessään tuntee, niin sitten se on taas yksi vastaus tähän. Että... Ja se Jeesuksen tapa luoda. Käyttää paradokseja. On todella siis huikeata, koska mä mietin sitä, että miksi hän käytti paradokseja. Koska hän sillä tavalla niin kuin siivosi pois tämmöisen asioiden älyllistämisen ja älyllistämisen vangiksi joutumisen. Hän hämmensi, siivosi tavallaan järjen pois, jotta järki ei rupea kaappaamaan. Ja siinä hämmentyneisyydessä hän sitten kertoi. Että viimeiset tulevat ensimmäiseksi, ensimmäiset viimeiseksi. Niin se oli mestarillinen tämmöinen niin kuin yliälyllistämisen pois siivoaminen, jotta ihmiset kuulee, mitä hän sanoo. Että se ei törmää siihen heidän älyn hallintaan. Kyllä, ja että kysymys on lopulta luottamuksesta ja suostumisesta ja heittäytymisestä ja kaikista semmoisesta, joka sitten lopulta ei vaadi mitään. Joo, juuri näin. Ja tässä tulee mieleen just se sen lapsen katse, joka katsoo sitä kaikkea. Juuri näin. Sä sanot tuossa aikaisemmin, puhut siitä Jeesuksen, että hän oli ihminen. Mulla on yksi sellainen lause Uudessa testamentissa, joka mua on mietityttänyt, joka kiehtoo, joka itse asiassa on muodostunut mulle kaikkein tärkeimmäksi. Se, mitä Jeesus sanoi ristillä. Hän sanoi monia asioita, mutta erityisesti tämä. Jumalani, Jumalani, miksi minut hylkäsit? Niin kun ihminen oli, tai Jeesus oli koko elämänsä kantanut valtavaa niin kun tietoisuutta omasta poikkeuksellisesta asemastaan ja tehtävästään. Hän tavallaan oli koko elämänsä ripustanut sen varan, että hän joutuu ristille ja hän tekee sen ja kuolee ja nousee kuolleesta. Hän kertoi sen etukäteen. Niin siinä sitten lopulta, kun se hänen tehtävänsä huipentui, hän koki epäonnistumisen. Että se, jonka varaan oli koko elämässä ripustanut, hylkäsi hänet. Niin tämä mun mielestä niin kuin on aivan uskomaton osoitus siitä, että hän oli niin totta. Jopa koki hylkäämisen. Niin, ja sitten mä ajattelen, että se liittyy niin kuin siihen, että siinä kaikkein heikoimmillaan, että tavallaan, että ensin ihmisten hylkäämä ja sitten vielä Jumalan hylkäämä ja kaiken sen hän niin kuin jakaa. Joo. Ja tavallaan tunnistaa kaikki ne hylkäämisen kokemukset, joita niin kuin itse jakaa että, ja kokee elämässään. Että senkin hän on läpikäynyt. Joo. Mun ehkä rakkain. Mä en tiedä miksi Jeesuksen monista lauseista voisi palata vaikka mihin, mutta... Mutta mä palaan aina uudelleen ja uudelleen siihen, kun ylösnouseena hänen kohtaama Magdalan Marian siellä aamuhämärissä haudalla. Sano sen nimen. Niin, ja kysyy, että mitä itket.
ja ketä etsit? Ja mä ajattelin, että ne on niin kuin loppujen lopuksi kaksi semmoista kysymystä, joiden kanssa mä huomaan ainakin itse aika usein hakeutuvani Jeesuksen seuraan tai hakeutuvani turvallisen ihmisen seuraan tai hakeutuvani yhteyteen toisten kanssa. Että se tunnistaa tällä tavalla, että se kysyy nimeltä, se kysyy, että mitä sä itket ja ketä sä etsit. Vaikka hän koko ajan tiesi. Vaikka hän koko ajan tiesi. No joo, niin kuin me etukäteen puhuttiin, niin tämä menee humahduksessa tämä aika ja tämä on mennyt. Jotenka meidän täytyy lopetella. Sulla oli varmaan joku käsitys siitä, mihin sä tuut. Niin mihin sä tulit? Niin, en mä oikein tiedä, oliko mulla tarkkaa käsitystä siitä. Mä oon lukenut sun kirjoja ja aina sitten mun äiti on uskonnon ja psykologian opettaja. Mä muistan silloin, kun se virtahepo olohuoneessa tuli, niin jotenkin hän siitä puhui. Ja musta tuntuu, että hänkin on niinku seurannut ehkä oman ammattisakin kautta ja muutenkin. Ja sitten olen lukenut myös tämän, josta sä sanoit, että se oli sun viimeinen kirja, että olet tullut jotenkin sanonut kaikki. Mutta et se olekaan. Näin meille käy. Eikö tämä ollutkin se? Oli. Joo. Että jotakin mä tiesin. Mutta ehkä se mun ajatus oli just se, että kun olen semmoisessa hetkissä jotakin kuunnellut tai katsonut, niin on ollut jotenkin se, että semmoinen vahva läsnäolo ja asettuminen siihen ja sitten niinku kysymysten esittäminen. Että mä tulin niinku semmoisella mielenkiintoisella mielellä ja ajattelin, että ehkä mä en kaikkea ymmärtänyt taaskaan, mutta mä ymmärsin jotakin ja jäin jotakin miettimään. Että semmoisiahan nämä on myös aina nämä keskustelut. Niin. Ja sitten joku asia saattaa tulla pitkän ajan kuluttua ja oivalta. Mä huomaan semmoisen asian, jos jossain tilanteessa on oikein läsnä, vaikka nyt tässä, niin mulla toimii niin, että muisti tavallaan, kun se tilanne on ohi, niin mä en enää muista, mitä siellä oli. Ja se on aina mulle nykyään semmoinen merkki siitä, että on ollut läsnä. Että se tavallaan, se oli se hetki ja sitten se oli se hetki. Niin mitä sitä enää muistelee. Mutta sitten niitä voi ruveta putkahtelemaan sitten jotenkin sieltä, että mitä sanoi ja mitä kuuli ja kaikkea tämmöistä. Mulla on tuossa nippu noita kirjoja ja mä olisin yhden sulle niistä, yhden kirjan siis, ei yhden nipun, yhden kirjan antaa. Sä voit itse valita, jos tuossa on joku semmoinen, mikä sä haluat. Toi on se viimeisen. Niin, tätä mä en ole lukenut. Joo. Ehkä mä haluan tämän. Joo, ole hyvä. Kiitos. Ja kiitos, kun tulit. Tämä kiitos. Mulla oli jo puhelimessa sun kanssa semmoinen olo, että sun kanssa tulee olemaan helppo keskustella. Kiitos, niin kun kutsuit.